Mulla on nytten huippuidea tullut tämmönen, että mä rupean tekemään videoita. Ja mä tavallaan aion luopua vähän, ainakin jonkin verran siitä kirjoittamisesta. Koska mun mielestä videoiden katsominen on tosi kivaa. Mä toivoisin, että myös mä voisin luoda jotain kiinnostavaa ja semmoista, mikä ihmisiä, mitä ihmisten tekisi mieli katsoa. Eli jotain hauskoja videoita ja semmosia mun näköisiä videoita. Ja mä saan kuitenkin ehkä itsestäni kaikkein eniten irti sillä, että mä puhun ihan näin face to face. Okei, videoita vois sanoa, että ne on face to face puhumista, mutta siis kuitenkin sillä että et puhun, enkä kirjoita. Ja mä en ole ikinä käyttänyt tätä mun koneen iMovie tätä, siis iMovien sovellusta tai tätä järjestelmää, ja mun pitäisi nyt se harjoitella. Ja tää on nyt tämmönen vähän testivideo, että miten tää tulee toimii, ja laitan tää varmaan blogiin, jos tää nyt onnistuu. Ja sit jos siellä ruudun takana nyt on jos siellä ruudun takana nyt on joku, joka tämän videon katsoo, niin kommentoikaa ehdottomasti, että tykkäisittekö te nähdä mun vlogissa. Ja ehkä jossain YouTube-kanavallakin niin mun kommelluksia ja mun tekemiä videoita. Todennäköisesti mun videot tulisi olemaan aika tämmöstä lörpöttelyä, jotain mielipidepostauksia tai mielipidevideoita, jotain muoti- ja meikkijuttuja, ehkä jotain haasteita, challengeja ja tämmösiä. Ja nyt just sovittiin Mikon kanssa, että me ruvetaan tekemään myös yhteisiä videoita kaksin. Ja varmaan ihan samalla kaavalla menee, että tommosia aika perusvideoita. Mutta sanokaa toki, että kiinnostaako teitä ja millaisia videoita te haluaisitte mieluiten nähdä ja näin. Mä ehdottomasti yritän nyt saada tämän asian toimimaan ja katsotaan, että ottaako tää hanke tuulta alleen vai eikö. Mutta kiva, jos katoitte, ja kivaa perjantaita ja viikonloppua, ennen kaikkea tosi ihanaa ja rauhallista itsenäisyyspäivää teille. Moi moi!